Moi! Mä ajattelin tehdä tämmöisen videon. Oho! Täällä on käynyt huonosti. Aita on rikottu. Mä oon täällä tämmöisessä, en mä tiedä mikä tämä on. Me vähän epäillään, että tää on joku baseball-kenttä. Voiskohan olla? Mä teen joskus täällä tansseja, jos ei oo muuta tekemistä. Niin mä tuun tänne tekemään tansseja. Niin mä olin sanomassa, että mä ajattelin tehdä tämmösen videon tässä nyt. En oo tehnyt videoita nyt pitkään aikaan. Ja nyt mä ajattelin, että jos vaikka tekisin. Mä oon täällä Kariston lähellä. Tai Karismaa pääsee tosta polusta. Jos menee tonne, pääsee tosta Karismaan. Menee tonne. Siellä on tommonen polku. Sellaista. Täällä on ihan hyvä ilma. On ollut vähän semmoista sateen uhkaa, mutta toivottavasti nyt ei rupea satamaan. Joo. Mä ajattelin kertoa teille nyt vähän mun elämäni tilanteesta ja se mikä mua ärsyttää ja inhottaa ja kauhistuttaa ja surettaa ja masentaa. No esimerkiksi nyt aloitetaan sellaisesta, että harmitus on, että ei ole rahaa. Mulla on ollut tässä kesäloma nyt 2 viikkoa ja nyt sitten vielä toiset 2 viikkoa. Ja lähdetään torstaina Turkuun. Mutta mistä sinne saadaan rahaa? Mä oon vähän kiukkunen ja pahalla mielellä siitä, että kun ei ole rahaa. Kun meidän rahat menee ihan johonkin muuhun. Ja sitten kun sillä rahalla ostaa sitä muuta, niin sitten se muu menee roskiin. Ja sitten kun se muu menee roskiin, niin huomaankin, että oho, sinne meni taas paljon rahaa roskiin. Sitten kun pitäisi tehdä jotain, niin milläs teet yhtään mitään, kun ei ole millä tehdä. Kun ei ole sitä rahaa, millä tehdä mitään. Se on tosi ärsyttävää. Koska nytkin kun on loma, olisi kiva tehdä kaikkea kivaa, mutta kun ei se palkka nyt sitten riitäkään. Ja miksiköhän se ei riitä, koska siitä on mennyt kaikkea muutakin. Että on vähän silleen tylsää, koska pitäisi lähteä Helsinkiin ja sitten olisi kiva mennä käymään syömässä, mutta kun se on niin kallista, että ei tule yhtään mitään. Ja sitten kun mä joudun niin sanotusti maksamaan 2 ihmistä, koska meitä taloudessa on 2, niin sitten se hinta pomppaa jo sinne 100. Ja sitten välillä joutuu maksamaan vähän enemmänkin kuin 2, niin sitten se on jo 200. Että kyllä on todella ärsyttävää, että ei ole rahaa, eikä voi tehdä mitään sen takia, että rahat menee johonkin ihan muuhun.
Tää on aika hieno tää kenttä, missä mä oon. Me asutaan tuolla. Näkyy toi valkoinen talo. Tai siitä kun menee ohi, niin sit me asutaan niinku sen takana. Joo. Sitten kun tässä 2 viikon päästä mennään sitten taas töihin, niin sielläkin on hyvin ahdistavaa ja ärsyttää se, että hyvä kun pääsee ovesta sisään, niin ollaan jo hyökkäämässä kimppuun ja sanotaan, että älä tee niin ja älä tee näin. Ja sitten kun jos tekee jotenkin väärin, niin sitten ollaan silleen, että ei sitä tolleen saa tehdä ja se tehdään näin. Ja mä olen aina tehnyt sen niin sitten se pitääkin tehdä jotenkin toisella tavalla. Ja sitten ruvetaan huutaa ja haukkuu sen takia, että mä en osaa mitään. No, mutta jos mä en kerta osaa mitään, niin sittenhän mut voi heittää pihalle. Ei minun ole pakko olla, jos tuntuu, että mä olen liikaa. Kyllä mä voin ulos lähteä. Ainoa vaan, että palkkatukilaisella on hyvät olla töissä, koska saan palkkaa. Ja musta on ollut itse asiassa ihan kiva olla tuolla pesulassa. Vaikka siellä nyt on tapahtunut ja sattunut kaikenlaista. Siellä on paljon tullut muutoksia ja ihmiset on vaihtuneet ja kaikkea muuta. Mutta se, että niinku tuntuu, että tulee vähän itselleen paha mieli, että kohdistetaan asiat itseensä. Vaan sen takia, että sattuu olemaan kauhean stressi. Mutta jos sitä stressiä voisi lieventää sillä, että voisi nätisti puhua ihmisille, eikä huutaa ja moittia. Koska kuitenkin mäkin olen ollut siellä jo yli 20 vuotta ja mä osaan ja tiedän sen homman. Niin. Ja tässähän nyt ei ole pelkästään kyse vaan siitä, että osaanko ja tiedänkö, vaan siitä, että se henki on siellä mennyt vähän ikävän puoleiseksi. On mulla siellä paljon ystäviä ja kavereita. Ja kyllä mä niiden kanssa tykkään olla. Mutta se, että se henki siellä on mennyt vähän semmoiseksi kummalliseksi. Sen jälkeen kun kaikki ihmiset on vaihtunut, niin siitä on tullut vähän semmoinen jännä paikka. Joo. Ja sitten just se, että niinku mä oon kuitenkin vaan ihminen. Ja sitten tavallaan se jaksamisen määrä on rajallista. Mä välillä haukun itseäni tyhmä, ruma ja vammanen, vaikka se nyt varmastikaan ei pidä paikkaansa. Ja eihän se pidäkään, mutta tietysti kun on huono päivä, niin sitten sitä aina tuntee itsensä jotenkin huonoksi ihmiseksi ja tyhmäksi ja vammaiseksi. Mutta kun kuitenkin mä pystyn tekemään asioita, mä pystyn huolehtimaan itsestäni ja käydä kaupassa ja osaan hoitaa raha-asiani, jota olen tässä kesällä nyt joutunut kauheasti laskeskelemaan, että mihin minun budjettini riittää. Niin. Eli olen itse itseni edunvalvoja. Niin onhan se tietysti ärsyttävää ja surullista, että sitten pidetään niin sanotusti huonompana kuin muita, vaikka se ei kyllä pidä paikkaansa. Ja sitten välillä on kyllä kotonakin vähän vaikeeta, että tuntuu, että ei oikein aina tiedä, että missä mennään.
Jotenkin vanhemmiten mä oon huomannut sen, että mulla on nyt noita kavereita kauheasti ole. Mutta mä oon huomannut sen, että mä en kauheasti niitä tarvitse. Koska mulla on kaikkea muuta tekemistä. Mä tykkään kirjoitella asioita ja tykkään tehdä vähän niinku yksikseni asioita. On mulla tuossa keskustassa asuu yksi kaveri, joka on aina ollut mun elämässä. Ja sitten on sen kaverin kaveri tässä melkein vieressä asuu. Mutta kyllä mä on ollut aina vähän tämmönen yksinäinen susi. Mennyt omia polkujani ja omia juttujani. Mä kattelen täällä näitä pilviä, että onko pahastikin mustaa, että tuleeko vettä kohta vai ei täällä kyllä oo pilviä tällä hetkellä. Sitten mua vähän surettaa sekin, että ja vähän pelottaa, kun ihmiset on niin ilkeitä toisilleen ja sitten kun ne tappaa tuolla ihan viattomia ihmisiä, puukottaa tuolla pitkin katuja ja niin että sä voi kävellä siellä enää, et uskalla mennä mihinkään, kun pelkät, että saat puukosta tai tulee joku hyökkää vaan ihan muuten vaan kimppu, että kun ei naama miellytä. Tai oot vaan jotenkin silmälasit väärän väriset, niin saat turpaas. Sekin on vähän ärsyttävää. Et mä en niinku sitäkään ymmärrä, että miksi pitää ihmisiä. Mulla on taas nää vinossa nää mun lasit, kun mä oon yrittänyt näitä käydä suoristaan. Mä tuossa alkutalvesta satutin varpaani, niin mulla hajosi lasit ja mä sain sitten uudet kehykset, niin tuntuu, että ne ei nyt oikein ole suorassa. Ihan hyvältä näyttää. Siis nämä kehykset, nämä on kyllä ollut hyvät muutenkin nämä lasit. Olen tykännyt. Suits me. Joo. Niin, olin sanomassa sitä, että kun ihmiset tuntuu olevan niin jotenkin ilkeitä. Ja just se, että niinku hyökätään kimppuun. Ja vaikka mä ymmärrän sen Ukrainan sodan tuolla ja mä ymmärrän sen, että sekin pelottaa, että jos ne hyökkää tänne, niin että mitä sitten. Muistan kun se alkoi, niin mä näin ihan kauheita painajaisia niistä. Se oli ihan hirveätä. Et niinku, mä näin just siitä just, että ne hyökkää tänne ja tappaa kaikkia. Se pitää yrittää vaan selvitä. Niin se oli kyllä ihan hirveätä. Lopetin uutisten kattomisen, niin kyllä loppui painajaisetkin sen jälkeen, että eihän niitä ole pakko katsoa ja eikä ole pakko lukea. Jotenkin, en mä tiedä, mutta mun kohdalla tää vuosi on ollut jotenkin tosi outo. Jotenkin niinku tuntuu, että koetellaan nyt ihan hirveästi. En tiedä miksi. Mut jotenkin vaan on niinku ihan semmonen, että koko ajan jotain. Jostain tulee jotain. Jos ei ole töissä, niin sitten on kotona. Ja jos ei ole kotona, niin sitten on tuolla muualla. Et jotenkin niinku tää vuosi on ollut ihan hirveä. Et mä en niinku jotenkin tuntuu, että mä en jaksa enkä kestä enää. Et mä en tiedä enää mitä mun pitäisi tehdä, kun tuntuu, että kaikki vaan ottaa päähän vaan siksi, että
syyttösuotta ruvetaan syyttelemään. Ja onkohan noin vedelmät kypsiä? Ei ne varmaan vielä. Meillä on täällä vattupensaita. En mä tiedä, ei nää kyllä ole varmaan vielä kypsiä. Maistetaanko? No. Tadaa! Näyttää kyllä ihan hyvältä. Onko siellä mitään? On se kypsä. Kyllä. Oli hyvä. Makea. Makea oli tuo vadelma. Meillä on täällä näitä vadelmipensaita ja noita mustaherukkapensaitakin löytyy tuolta. Ja noita metsämansikoita. Joo. Että sellaista valitusvirttä tänään. Mä yritän vaan löytää niinku asioihin vähän niinku järkeviä ratkaisuja, että miksi ihmiset käyttäytyvät toisiaan kohtaan niin kuin pedot taistelussa toisiaan vastaan. Ja just se niinku, että jotenkin se on tosi ahdistavaa, kun ihmiset ei niinku, että ne käyttäytyy toisiaan kohtaan tosi ilkeästi ja puhuu pahaa ja haukkuu. Niin musta on todella kamalaa semmonen, että ei voida olla niinku kavereita ja ei voida olla niinku ystävällisiä. Tai silleen. Mä katsoin misästä kun se ajaa tuolla pyörällä. Näytti vähän huteralta. Tai jos se vaikka kaatuu, niin pitää just apua. No. Täällä on nyt aika paljon liikennettä ollut tässä kentällä nyt tänään. En tiedä. Tää on aika suosittu paikka. Ainakin näin kesällä. Mä haluaisin vaan, että elämä olisi niinku ennen. Musta tuntuu, että kaikki on ollut ennen paljon paremmin. On rahat riittänyt ja ihmiset on ollut iloisia. Ei ole ollut puhelimia, siis kännyköitä. Lankapuhelimella käytetty. Eikä ollut nettiä, kun sieltäkin nykyään kaikenlaista nettikiusaamista ja on huijareita ja kaiken maailman asioita nykypäivänä. Että tuntuu, että ei mihinkään voi luottaa ja kenellekään ei voi kertoa mitään. Ja tuntuu, että ei uskalla edes katsoa silmiin, kun tuntuu, että tulee turpaa ja puukosta ja huutoa. Et jotenkin tuntuu, että tää nykyaika on ihan kamalaa. Ja sitten niinku se, että ollaan sitten niinku jotenkin oma itsensä nalan katsomista vaan. Ettei välitetä toisten tunteesta ja on jotenkin niinku ihan semmoista, että niinku ihan välinpitämättömyyttä. Ettei niinku, ei enää ketään niinku kiinnosta toisten hyvinvointi eikä kiinnosta, että mitä sulle kuuluu, vaan ollaan heti haukkumassa ja huutamassa, että kun sä oot sitä ja sä oot tätä. Musta se on tosi ikävää. Että kyllä tää nykyajan maailma on mennyt kyllä ihan hulluksi mahdottomaksi. Että en mä yhtään ihmettele, että muakin ahdistaa se, että asiat tapahtuu ja sit ruvetaan miettiä, että voi miksi se nyt on noin. Ja moi perhonen meni siellä.
Siis se äikähti, kun minä kävelin ohi. Joo. Että niinku, kyllä jotenkin. Mä haluaisin, että tää maailma loppuisi. Siis tämä maailma. Ja tulisi uusi maailma. Mutta ehkä sitä sitten odotellessa. Mäpäs laitankin tän tähän näin, niin on helpompi. No niin, sehän on hyvä. Nonne. Joo. Että kyllä tässä maailmassa on kaikki ihan mullin mallin. Ja saa oikeasti varoa oman henkensä edestä. Että pysyt hengissä ja saat varoa ihmisiä. Koska tuollakin keskustassa kun pyörii, niin siellä on kaikenlaisia hörhöjä ja hulluja. Saa oikeasti varoa, että ei hyökkää kimppuun. Mua lähti seuraamaankin yksi, en tiedä, joku huumeenalaisen olevan lähti seuraamaan mua tuolla kauppakeskuksessa, niin ei se ole kauhean kiva tunne. Saa niin sanotusti juosta karkuun. Niin kyllä mä haluaisin, että ihmiset osais vielä kunnioittaa toisiaan ja olla nätisti toistensa seurassa. Kun ei se, tulee vaan paha mieli siitä, että ei se tee yhtään sen helpommaksi sitä elämää, jos sä haukut ja huudat koko ajan toisille. Koska tulee itselleen ja sille huutajalle paha mieli. Tietysti jos ei se ajattele mitään muuta kuin sitä, että kun hän vaan saa sen mitä hän haluaa, niin tietysti sittenhän sillä ei ole mitään merkitystä sille huutajalle. Mutta ei se ole kiva, että sitten tulee vaan sen takia itkuisena kotiin, että on vaan huudettu ja haukuttu. Niin. Ei se johda mihinkään. Että asiat pitää osata keskustella nätisti ja kysyä, että mitä mieltä sinä olet asiasta, että pitäisikö tämä asia tehdä näin vai tehdäänkö se jotenkin toisin. Vai onko sinulla joku mielipide tähän, eikä se, että sä hyökkäät kimppuun ja rupeat huutaa ja haukkuu ja syyttelee, niin ei siinäkään ole mitään järkeä. Täällä on aika lämmin. Olen ollut tässä nyt kohta 20 minuuttia täällä. Kesä on kyllä kivaa aikaa. Luonto on niin kaunista, että en minä minäkään ulkomaille lähtisi kyllä, jos nyt niin pitäisi lähteä johonkin, niin en mä kyllä lähtisi mihinkään ulkomaille. Että kyllä mä mieluummin Suomessa on, kun Suomen kesä on niin kaunista. Toivottavasti nyt ei kauheasti sataisi tällä viikolla, koska me ollaan sinne Turkuunkin lähdössä, niin olisi kiva, että siellä olisi hyvä ilma. Mutta jos sataa, niin sit pitää ottaa vaan sateenvarjon mukaan. Ollaan siellä yksi yö. Niin, ja sitten me ollaan menossa keskiviikkona Don Juanion konserttiin Sibeliustalolle, että sinne mennään katsomaan Kalle Aholaa. Jee! Aivan mahtavaa. Mä oon nähnyt sen viimeksi. On sit aika kauan. Pari vuotta taaksepäin ne on viimeksi nähnyt. Olin silloin Mössön musaklubilla katsomassa niitä, niin sen jälkeen mä en oo niitä nähnyt. Vanhat sedät jaksaa vielä heilua. 50-vuotiaita ovat herranjestas. Aha. Taitaa olla. Kuulosti ihan korpilta, mutta eihän Suomessa, onko Suomessa korppeja? No, en tiedä.
En ole ottanut selvää siitä. Joo, mä kävin aamulla tuossa oraviakin katsomassa. Mä olen saanut sinne yhden poikasen, Sofian poikasen Fionan. Ja se on semmoinen pieni. Pitää varmaan joskus ottaa siitä videoon. Niin näette sitten senkin. Mutta joo. Tää valitusvirsi on nyt varmaan tässä. Että mä oikeasti toivon, että oltais kilttejä kaikille ja puhuttais nätisti. Ja pidettäis huolta toisistamme, varsinkin tänä aikana, koska nyt on niin paljon kaikkea ikävää. Että mieluummin se, että pidetään huolta toisistamme ja siitä, että ei tapahdu mitään ikäviä asioita. Vaikka nyt tapahtuukin paljon tuolla maailmalla ikäviä asioita, mutta niin kuin, että pitää huolen omasta perheestään, että on kaikki hyvin. Ja että ei ruveta huutaa ja riahua ja haukkumaan. Että kunnioitetaan toisiamme ja ollaan ystävällisiä, niin näinä aikoina me tarvitaan toistemme apua tosi paljon, koska kaiken maailman uhkauksia on tuolta Venäjän suunnalta ollut. Ja on ollut kaiken maailman tauteja. Ja nyt sitten se Trumpin ampumistapauskin, niin on uhattu sisällissotaa sinnekin. Niin mitä se sitten kun se laajenee, niin eihän siinä sitten ole kaikki huonosti. Että mä toivon nyt ihan tosissani, että me kaikki pidettäisiin nyt ihan yhtä köyttä ja yritetään olla ystävällisiä ja kivoja toisillemme, koska me tarvitaan toisiamme tässä varmasti tulevaisuudessa hyvinkin paljon. Ja joudumme tukeutumaan toisiimme, jos tästä vielä huonommaksi tämä varmasti muuttuu tämä maailma. Että siinä vaiheessa se toinen on hyvin tärkeä. Tämä on kyllä aika pelottava ajatus, että tästä maailmasta tulee paha. Vielä lisää, mitä se nyt on. Ja just se, että kun muakin pelottaa kävellä tuolla esimerkiksi aamulla pysäkillekin, niin kyllä välillä pelottaa, että mitä jos tässä nyt joku hyökkää kimppuun. Vaikka toi on ihan tuttu reitti. Mutta et sä koskaan voi tietää, mitä tulee tapahtumaan ja mitä sä kenellekään mitään ilmoitat, jos sä siellä puolikuolleena makaat. Kukaan ei tiedä, missä sä oot. Kukaan ei. Ja just se, että niinku, ihmiset ei edes auta toisiaan, jos jollekin tapahtuu. Okei, mä ymmärrän sen pelon juuri, että tulee semmoinen olo, että jos mä nyt menen auttaa, niin se voi hyökätä kimppuun ja iskeä puukolla. Mutta sitten toisaalta niinku, vois yrittää tehdä niin kuin ennenkin, että käydään katsomassa sitä ihmistä, että autetaan tai tarviiko se apua. Koska pelolle ei saa antaa valtaa ja ihmiset tarvitsevat apua. Tietysti totta kai vähän voi katsoa, että jos se on joku vanhus, niin tietysti silloin pitää auttaa. Mutta se, että me tullaan tarvitsemaan toisiamme, ei varmastikaan ole kaukana, kun tätä maailmaa katsoo tällä hetkellä. Menin saarnaamisen puolelle, mutta ehkä se on hyväkin asia. Koska mä oon sitä mieltä, että me ollaan vain ihmisiä ja mä haluaisin kuitenkin, että kaikki olisi ystävällisiä toisillemme. Koska itsensä kanssa tässä on pakko elää ja jaksaa. Ja se ei ole kiva, että tulee sitten itselleen sellainen olo, että mä olen riittämätön ja mä en kelpaa. Mutta joo. Eiköhän tämä ollut nyt tässä tämä saarna. Mutta hauskaa kesää ja
pidetään toisistamme huolta. Mä lähden tästä nyt syömään ja katsellaan sitten seuraavaa videoa taas jossain vaiheessa. Tekeminen on ollut vähän hankalaa, koska mä en oikein ole keksinyt mitään. Mutta ehkä mä tästä innostun. Apua. Parma! Täytyy lähteä sisälle. No mutta seuraavaan videoon. Ja jos te tykkäsitte tästä videosta, niin laittakaa peukkua, ja jos te haluatte, niin tilatkaa mun kanava. Mutta ei muuta kuin heippa, hyvää kesää!